Oi vittu, mitä nyt tapahtuu? Terve, minä olen Asko ja tervetuloa Lököverkkari talliin. Tällä kertaa me laitetaan tuo Audi käyntiin, tai ainakin yritetään saada se käyntiin. Mutta joka tapauksessa nyt panostetaan siihen käyntiin saamiseksi vähän enämpi. Ja toimintasuunnitelma oli se, että nyt ensiksi katsotaan, saako se bensaa, tuleeko kipinää. Ja jos se saa bensaa ja tulee kipinä, niin sitten siellä on jotakin pahasti vialla. Mutta ensimmäisenä olisi tarkoitus, minä vähän ruikin varmaan tuonne imusarjaan jarrucleaneria ja kokeilee startata ja katsotaan, hörähtääkö se edes ollenkaan. Ja siitä sitten lähdetään etenemään etteen käsiin. Koitetaan tutkia, mistä se johtuu. Miksi se ei sitten loppujen lopuksi lähdekään käyntiin. Mutta ei siinä. Lähdetään katsomaan, saadaanko me se käyntiin vai ei. Eli ensimmäisenä otetaan varmaan tämä imuputki vähän irti. Ruikitaan tuonne jarrucleaneria ja kokeillaan startata. Jos se vähänkään hörähtää, niin silloin me tiedetään, että sinne tulee kuitenkin kipinää. Ja sen jälkeen, jos se sen tekee, niin sitten meidän pitää katsoa, että saapiko se bensaa. Ja mie nyt tiedä, kumpi noista putkista on painepuolen bensaputki. Niin täytyy jompikumpi niistä käyttää nyt irti. Ja sitten startatessa katsoa, että tuleeko sieltä bensaa. Jos se ei tule bensaa, niin sitten se on varmaan bensapumpun relé voisi olla yksi, mikä voi olla rikki. Ja sitten tietenkin tuo anturi, mä ajattelin, tulikin kommenttia, että tuo pitää olla aika lähellä, niin mulla on vielä tuolla tuommoinen adapteripalainen tai se mikä holokkipalainen olemassa tuossa kampiakselin asetotunnistimen puolessa kiinni. Niin mä otan sen pois ja sitten se menisi vähän lähemmäksi sitä tappia, mikä siellä on. Mutta ei siinä. Tämä on niin tämmöinen ensimmäinen testi. Ja jos ei senkään jälkeen lähde käyntiin, niin sitten mulla on tuossa tuo toinen ekupurkki. Niin tuolla me nähdään paremmin sitten, lyö se kiinni ja laitetaan ohjelmat koneeseen sisälle ja aletaan sillä katsoa sitten, että mikä siellä on. Siitä tulee vähän enemmän tietoa, mitä tuosta VCDS:llä saapii, niin saadaan ehkä helpommin sitä käymään tuon avulla sitten. Mutta ei siinä. No niin, kyllä se nyt vaikuttaa siltä, että se ei bensaa saa. Minusta se ihan pikkusen hörähti siinä jossakin vaiheessa, kun minä tarttasin ja mulla loppuu akku. Tässä on ihan sairaan huono akku. Ja minä laitoin uuden akun tuohon lattaukseen ja katsotaan, jos sekin nyt lattaisi siinä jonkun verran. Mutta minä epäilen, että se ei saa bensaa. Minä käytin tuluppaa poissa, siellä ei ole yhtään mitään. Tämä auto on sammutettu 7 vuotta sitten ajosta ihan normaalisti ja sen jälkeen se ei ole lähtenyt käyntiin. Se on nyt seisonut sen suunnilleen 7 vuotta, kohta 8 vuotta ilman, että sitä on käytetty. Niin bensatkin, mitkä tuolla tankissa on tosiaan aika vanhat, että pitää nyt hakea tuoretta bensaa. Ja me ajattelin nyt seuraavaksi ottaa tuosta tuon bensalinjan auki ja panen sinne kupin alle ja startaten katsotaan, että tuleeko sinne edes bensaa. Tuskin tulee. Joko se on sitten tuosta anturista tai jommasta kummasta tuosta anturista, että ne ei ole tarpeeksi lähellä. Nuo molemmat uusia antureita, minä en oikein siihen usko, että ne on rikki. Sitten joku sanoo, että se on se Hall-anturi, joka on täällä. Tuon takana tämä johto menee sinne. Että sekin voisi olla. Mutta kun tämäkin on uusi, niin minä oikein tiedä, että sekin pitäisi kyllä toimia. Tietenkin tuo voisi mitata sillä, että kun pyörittää konetta sopivaan kohtaan. Samoin me voidaan mitata nuokin, että ne sieltä tulee tietoa tuohon anturille, kun sitä pyörittää konetta sopivaan kohtaan. Mutta täytyy nyt ensimmäisenä katsoa se,
että sinne tulee bensaa ja testata se bensarelle. Senkin pystyy ilmeisesti kytkeen jotenkin ohittaa sen bensarelleen sillä, että se tulee aina se bensapumppu on päällä, kun virran laittaa päälle. Mutta mie en tiedä, että onko se bensarelle tuolla vai onko se tuolla jossakin muualla. Tässä nyt ei oikeastaan relleet ole missään muualla kuin tuossa. Me ollaan ainakaan nähnyt tässä missään muualla relebokseja. Mutta ei siinä. Semmonen on se seuraava suunnitelma. Täytyy nyt vissiin käydä hakkeen kuitenkin bensaa. Uutta tuoretta bensaa ensiksi jonkun verran tähän vehkeeseen. Jonkun aikaa tässä on ihmetellyt ja minä otin tuon bensalinjan nyt irti tuolta ja bensaa sinne ei tule kun starttaa. Sitten minä tein sillä lailla, että kun täällä on tämä tuo bensarele tuossa tai bensapumpun rele, otanpa sen nyt pois tuolta ensiksi. No niin, tässä meillä on tämä bensapumpun rele auki, niin minä tein tähän semmoisen patentin äsken, että minä laitoin tuonne väliin teipinpalan, eli se sulkee nämä kontaktit kaikki tuolta. Niin, ja kun minä laitoin tämän relleen tuonne, niin se ei aluksi lähtenyt pumppaamaan, mutta kun tämä relettä heilutteli siinä, niin se lähti pumppaamaan. Ja minä en nyt tiedä, että onko se näistä kosketuspinnoista vai onko se sitten siitä, että tuo ei ollut vaan kunnolla tuo teipinpala sillä välissä, että se ei saanut taas niin tätä sisäpuolelta sitä kunnolla kytkettyä itteensä. Täytyy nyt kokeilla vielä sillä lailla, että minä lyön tämän relleen tuohon paikalleen ja minä laitan tuon teipin sillä lailla ja minä varmistan, että nuo kontaktipinnat on varmasti yhdessä, että sitä ei tarvitse heilutella mitenkään, että ne ottaa kiinni. Eli näin. Tuolla on nyt tuon teipinpalan välissä ja nuo kaikki kontaktipinnat on varmasti kiinni. Me lyön tähän tämän kansi paikalle ja kokeillaan sitten panna sitä tuonne, niin se pitäisi lähteä saman tien pumppaamaan bensaa. Eli nyt kun me laitetaan tuon releet tuonne, kumminkin se nyt piti tulla sinne, kun taas näin mitään, noin. Niin nyt tuolta pitäisi lähteä tulleen bensaa. Minä sen vaan tökkäsen tuohon. No sieltähän tulee bensaa. Eli me voitaisiin periaatteessa nyt kokeilla sillä lailla, että me lyön tuo linja kiinni, pannaan rele ja käydään starttaamassa ja kokeillaan, hörähtääkö se. Eli siitä me tiedetään nyt sitten, että se on edelleen tuossa anturissa se vika. Me mittasin tuon linjankin, siis tuosta ekun ja tuon liittimen välisen johon tai johot. Ne on kaikki, niissä ei ole mitään vikkaa. Mutta minä en nyt ymmärrä, että miksi se ei saa sitä signaalia tuolta vahtipyörältä. Täytyy nyt kokeilla, minä ehkä uskallan kokeilla sillä, että minä lyön tuon bensapumpun vaan päälle tavallaan manuaalisesti nyt tuosta tuon relleen ja starttaan ja katson, että hörähtääkö se edes ollenkaan. Eikä saatako kokeilla. Pannaan se päälle, pumppu huutaa. Ja ei lähe. Seuraava ilta ois ja minä en tosiaan sen bensareille episodin jälkeen enää kuvannut tässä, vaan minä jatkoin vaan selvittelyä, mitä minä pystyin. Minä laitoin tuonne sen ohjelmoitavan ekuun paikalleen ja sen avulla me saadaan kuitenkin bensaa tulemaan tuonne suihkukiskoon, eli siitä me tiedetään, että bensaa tulee nytten kyllä, mutta meillä on kipinä nyt hukassa ja melko varmasti tässä on ollut se ongelma niiden vakioekujen kanssakin, että kipinä, tai se ei anna kipinää, tai ylipäätään tuo nokka, pyörän alla oleva anturi, ja sitten se, mikä on tuo toinen anturi tuolla, niin ne ei ole kohakkain, ja se sen takia ei laita kipinää sinne. Ja mistä se johtuu, niin on melko varmasti se, että kun tässä oli säädettävä nokkapyörä, joka on tuossa nyt irti, mulla on tuolla nyt vakionokkapyörä paikallaan, niin ajoitus ei ollut aivan kohillaan, ja minä soitin tuolle edelliselle omistajalle, sekin muisteli, että tuota nokkapyörää hommaa on säädetty vaan miten sattuu tavallaan, että sitä on vaan kokeiltu, että missä se alkaisi käynnistymään. Ja varmaan siinä vaiheessa, kun on mennyt nuo anturit rikki, niin on sitten samalla säädetty tuota nokkapyörää ja haettu, että missä se vika on, niin se on ihan sekaisin. Ja nyt minä panin suunnilleen tuolla, mikä on tuossa tuo pellisä, tuommoinen nyppylä tai näppylä, niin sen kun pannee tuon hihnapyörän kanssa merkkiin, niin se on suunnilleen kohillaan tuo ajoitus, niin kuin tuolla päässä. Ja minun täytyy nyt alkaa kaivaa tuolta
tuolla on tuonne tarkastusreikä tuonne vauhtipyörälle, niin täytyy alkaa kaivamaan. Minä nyt vielä lyön tuon hihinan paikalleen tuohon, koska se on nyt tällä hetkellä, kun sen panet tuohon, niin se näyttäisi, että se on 2 hammasta väärässä kohdassa tuo ajoitus. Mutta kun sitä ei tiedä nyt, kun tuohon ei voi luottaa täysin, että onko se ajoitus kohdillaan, tuo alakerran ajoitus kohdillaan tuolla, niin täytyy nyt katsoa, että jos siinä oli siinä vauhtipyörässä, mikä sillä on paikallaan se kiinteä vauhtipyörä, niin jos siinä on se ajoitusmerkki, niin koittaa kaivaa se tuolta ja panna se oikeaan kohtaan ja sitten säätää tuo yläkerta vasta kuntoon. Mutta minä en uskalla nyt mennä säätämään tuota yläkertaa, että siellä ei vastaa mikään mihinkään, koska se ei ole tällä hetkellä ainakaan vastannut mihinkään, tai eihän mistä tiedä, mutta luulisin, että siellä ei ole mitään hirveätä tapahtunut ainakaan tällä hetkellä vielä. Mutta täytyy nyt panna tuo hihina vielä paikalleen. Minä tosiaan vaihoin sen vakiovauhtipyörän paikalleen, eikä tuo vauhtipyörän kuin tuon nokkapyörän paikalleen. Panen hihinan paikalleen ja koitan pyöritellä ja etsiä tuolta sen ajoitusmerkin tuolta vauhtipyörän päästä, että minä varmasti saan tuon alakerran nyt ajoituksen kuntoon ja sitten säädetään vasta tuo yläkerran ajoitus kuntoon. Mutta ei siinä. Semmoista seuraavaksi. No niin, nyt on jumpattu. Tämä ilmeisesti suht koht kuntoon. Mulla kävi tuo velipaka haki ne penkit, mitkä näkyy tuossa varmaan ehkä äskeisessä klipissä, niin kävi hakkeen pois. Me laitettiin nyt tämä yläkolokohtaan tämmösen tikun avulla. Ja sitten se passaa nytten sillä lailla, että tuo merkki tuossa ja tuo merkki tuolla passaa keskenään yhteen. Ja sitten tässä on vauhtipyörän päässä tuolla, siellä on ainoa kohta, missä ei ole ruostetta, mutta kun minä en saa selvää tästä, että onko se maalia vai onko se mitä, niin mutta se tulee kuitenkin tuonne tarkastuskohan just siihen kohtaan. Eli minä nyt luottaisin siihen, että tuo alakerta on ajoituksellisesti kunnossa ja tämä yläkerta on nyt periaatteessa 1,5 hammasta väärässä kohdassa. Eli koetetaan nyt saada se menemään tuo ajoitusmerkki tuohon kohtaan, niin saadaan sitten se ehkä käymään. Ehkä. Jos se siinä oli se vika. Mutta ei siinä, meillä nyt värkkään tuon yläkerran ajoituksen kuntoon, käytän hihinan poissa ja varmaan pitää hakea uusi hihinäkin tässä jossakin vaiheessa sitten. Tuota nyt ei kehtaa alkaa, tuo on varmaan 10 vuotta vanha kuitenkin tämä hihina jo, niin vaikka se nyt huonon näköinen ole, mutta vaihdetaan nyt silti uusi, se ei niin montaa kymppiä maksa tuo hihina, että ollaan varmistutaan siitä, että se ei nyt ei mene poikki tuo hihina kuitenkaan. Mutta ei siinä. Toivottavasti se nyt toimii sitten. Ja ei ole käynyt mitään accidenttiä tuolla kannen puolella. Nyt olisi paikallaan tuo hihinakin taas takaisin ja tuo merkki tuolla mätsää nyt tuonne. Tuo merkki mätsää nyt hyvin tuonne. Ja luultavasti tuokin merkki, mikä on taas tuolla, pitäisi mätsätä sinne. Saadaankohan me sitä yhtään kuvaa tänne. Tuolla on nyt yksi merkki. No siellä se nyt näkyy ehkä vähän. Siellä on kanssa merkki nyt kohdillaan. Se merkki ei sitä saa tähän kameraan, mutta se on kuitenkin tuolla kohdillaan. Ja tuon kohdillaan, niin käytännössä sen pitäisi nyt olla tuon sytytyksen reilassa. Minä tuossa vielä pyörittelin sitä, mä otin tulpat pois ja se pyöritteli vielä sitä. Eli se oli nätisti pyöri, eli
ei siellä ainakaan mikään vastannut mihinkään. Sitten, tässähän oli, mietin, että oliko siinä viime videolla, niin tämä tiivistehärdeli, mikä täällä oli tuolla, tuon ahtoputken ja tämän välijäähyttimen välissä, niin tähän oli käytetty vaikka mitä tämmöistä tiivistesilikonia ja sun muuta, niin minä tuossa kattelin, että mikä tiiviste tuonne tulee, ja täällä oli mukana vanha termostaatti, niin siinä oli samankokoinen tiivistekö, mitä tähän kuuluu laittaa. Ihan sama varaosanumerokin, niin me käytin nyt sen vanhan termostaatin tiivisteen tänne, niin se on paljon parempi kuin tämmöiset dipadapa silikonitiivisteet. Tää laittaa nyt tuo kiinni ja kokeilla tartata. Minä varmaan vaihan vielä siihen sen alkuperäisen ekun ja katsotaan lähteekö se käymään vai ei. No niin, jännitystä elämään vähän se. Tuossa totuuden hetki. Toivottavasti minä nyt laitoin kaikki. Jaa, pitäisikö panna akun kenkä vielä paikalle. No niin, nyt on akun kenkäkin paikalla. Testataanpa. Vaihan pois päältä ja... Eikä tapahdu mitään. Ei lähde käyntiin edelleenkään. No niin, minä vaihoin kierros, sitä anturia laitoin vielä lähemmäksi. Minä vaihoin tuohon ohjelmoitavaan boksiin. Kokeillaan nyt. Jes! Se kävi jo käynnissä. Oi vittu, mitä nyt tapahtuu? Sen kolahduksen jälkeisestä järkytyksestä on nyt ilmeisesti selvitty. Taas on seuraava päivä. Minä en näe startatunut sitä sen jälkeen. Lähdin käymään saunassa ja ottaan yhden oluen. Ja nyt on sunnuntai-aamu ja nyt kokeillaan uudestaan. Mikä kävin läpi, mikä pelko oli, niin mulla oli pelko se, että tuo hihna oli hypännyt ja se yläkerta ei pyörinyt ja se on lyönyt venttiileihin sen ja se jumi tuon koneen, mutta luultavasti siinä oli vaan semmonen, että se, tai ainakin mitä minä toivon on se, että se vaan sytytti väärässä kohtaa ja se oli heikko akku, niin tartti ei jaksanut pyörittää ja se löi takaisin ja se kolahti tarttiin se kolahus, mikä oli tuossa, mutta ei se auta kuin testata, että miltä se vaikuttaa. Minä tosiaan pyörittelin tuon koneen läpi ja katsoin, että ajoitukset on vielä kunnossa ja kaikki on niin kuin pitää, ainakin sen suhteen, että se pyörii vapaasti ja sitten panin mulla oli tuo imusarjan putki oli tuolla auki, niin minä panin senkin kiinni. Ja nyt seuraavaksi minä ajattelin, että minä laitan sen vakioekuun paikalleen, koska se hörähti jo tuossa käymään, niin kokeillaan sillä vakioekuulla, jos se nyt lähtisi jo silläkin sitten käymään. Ei siinä, kokeillaan tartata nyt sitten. Sitten testataan. Mitä sen käytännössä pitäisi lähteä käymään, mutta katsotaan nyt. Joo. Yrittää, mutta ei lähde. Kyllä se yrittää, mutta se... Vanhaa pensaa varmaan, kenties, en tiedä. Jaha, olisikohan se siinä? No niin, jes, se lähti käymään tai ainakin yritti käymään. Se on niin pääasia tässä, että se on, me tiedetään, että sinne tulee kipinä ja se saa bensaa. Niin tuossa lueskelin noita vikakoodeja vielä ja se antaa edelleen siitä nopeusanturista vikakoodia. Nyt se antaa toista vikakoodia, eli se antaa, että se katkoo sitä signaalia.
Joko se on liian kaukana edelleen tai sitten se on liian lähellä. Me katsoin, että se pitäisi olla 0,5-1,5 milliä siitä hampaan pinnasta se anturin pää. Ja se voi olla, että se on pikkusen ehkä sivussakin. Se on kapeampi tuossa tuo hammaskehä tuossa vauhtipyörässä, mikä siinä nyt on paikallaan, mitä tuossa Orkiksessa. Niin se voi olla siitäkin, että sitä pitää pikkusen liikuttaa johonkin suuntaan. Mutta pääasia oli nyt, että se kuitenkin yritti käymään. Ja tiedetään sitten, että siellä nyt on kohtuu kaikki kohillaan kuitenkin siis sillä lailla. En tiedä sitten, että vaikuttiko siihen se, että se ajoituskin oli pielessä, että se ei lähtenyt käymään vai mikä oli. Mutta loppujen lopuksi mikä sen niin sai käymään oli se, että me siirsin sen nopeusanturin ihan ilman mitään O-rengasta. Siinä on semmoinen välipalikka ja sitten tommonen kumi-O-rengas oli, niin panin ihan ilman mitään, niin panin sen siihen telineeseensä, niin se sen jälkeen alkoi yrittää käyntiin. No niin, ja joku siellä kommentoi jo, että autoihin ei tuhlata rahaa, niin vaihdetaan se sana nyt vaikka siihen sijoitettu sanaan tai rahaa käytetty sanaan, mutta tämän jakson aikana ei tosiaan yhtään euron penniä mennyt tuohon auton laittamiseen, eli ei käytetty mitään semmoista, mikä olisi vaatinut tavallaan rahallista sijoitusta, niin ollaan edelleen muistaakseni 68 ja 80 summassa, mitä ollaan tuohon autoon nyt sitten sijoitettu sitä rahaa. Mutta eipä siinä. Tämä oli oikeastaan tässä tämä jakso. Ja jonkun tovin kuluttua taas sitten palaillaan tuon Audin kimppuun. Meillä varmasti aletaan laittaa nesteitä ja muita sisälle ja katselemaan, että jos me saataisiin käymään se kunnolla, että me pystyttäisiin periaatteessa sillä vaikka käymään vähän testilenkkiä ajamassa. Niin, ja varmaan puristuspaineet niin kuitenkin mittaan tuolta sylintereistä vielä sitten seuraavan jakson aikana. Mutta ei siinä. Tällä kertaa morjens!